keskellä Ahola, Laine 2-1. Ahola. Ja Ahola mittaa päivän ensimmäisen. IFK 0-1 johtoon näissä 2-21. Nyt. Sippiboksiin. Hannula puskee ja puskee maahan tolpan kautta sisään. Netta Hannula, peli 1-1, kun 3-0-7 on pelattu. Ollaan hallussa eteenpäin koriin. Viereen Savolainen, Savolainen laukoo Liljan käden alta. IFK on jälleen johtoon. Yritykset ja laukaukset eivät tänään ole onnistuneet, mutta nyt Sini Lauermaa 2-2. Putaala toimittaa maalille, Ylikraka pysäyttää sen. Ponkkonen nappaa kuitenkin pallon ja laukoo. Ja laukoo pallon verkon perukoille, IFK välittömästi johtoon, Anniina Ponkkonen. Varmaan se täällä toimittaa maalille. Huttunen edessä, pallokimpua Musa Futsalin puolelle. Luotonen ja se, että Sireen käy lyömässä lukemat 2-4. Ja IFK kahden maalin karkumatkalle ajassa 3 sekuntia jäljellä. Nyt pitäisi nopeasti tulla ensimmäinen kavennusosuma lähellä. Se on Luotonen ja pallo pomppii Halosen kautta verkkoon. Toivo elää. Setälä, Luotonen, 20 sekuntia. Musa Futsal vaatii maali, muuten tämä kausi on ohi. Taaputellaan! Minttu Ylikraka! Se on 4-4! Maalin edestä! 4-4! Ahola tulee vasemmalta terävästi ja toimittaa maalille Tuula Sireen. 4-5, kun 8 sekuntia on jatko-ottelua. Pelattunen. Ylikraka edessä, Huttunen. Sireenin kautta saa pallon uudestaan ja onnistuu taiteilemaan pallon verkkoon. IFK 4-6 johtoon. Mikkola pitkä heitto. Koriin aivan yksin. Mitä tekee Koriin? Koriin tekee maalin ja sinetöi melkeinpä sitten tämän ottelun. 4-7 Annette Koriin. Tulee sinne boksiin maalin eteen liikkumaan ja tekemään tilaa. Ja Luotonen kaventaa! 5-7